Eräänä päivänä, kun herra Muttisen alkoi tehdä mieli pannukakkua, tapahtui jotain eriskummallista. Heitä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää vaahteraisen siirapin herkullista niin, sanoi herra Muttinen. Käännä vielä kerran ja nam. Mutta pannukakku ei pudonnutkaan pannuun, vaan lensi ulos avoimesta ikkunasta ja kauas pois. Se ei pitänyt vaahterasiirapista, liian makeaa ja tahmaista. Herra Muttinen ajatteli vesikielellä saavansa pannukakkua vaahterasiirapilla, mutta ei viitsinyt tehdä uutta, joten hän juoksi pannukakun perään. Kun lehmä näki ohiliitelevän pannukakun, se pelästyi niin, että maito viljelijä Viitasen ämpärissä juoksettui. heitä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää juustoviipaleen, herkullista niin. Uusi viljelijä Viitanen otti juustokimpaleensa ja juoksi pannukakun sekä herra Muttisen perään. Rouva Minttu oli laittanut jälleen vahingossa makkaransa pesukoneeseen. Kun pannukakku liiteli ohi, hän otti makkarat ja pyykit narulta ja heitti ne koriinsa. Heipä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää hyvän makkaran, herkullista niin, sanoi rouva Minttu ja juoksi pannukakun herra Muttisen ja viljelijä Viitasen perään. Kapteeni Karski oli juuri istahtanut kalastamaan lounasta. Kalaa vaalealla kalalla, hän mietiskeli, tai kalaa punaisella kalalla, tai kalaa oranssilla kalalla, tai kalaa... Juuri silloin pannukakku liiteli ohi, väistäen täpärästi onkivavan. heipä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää pikkukalan, herkullista niin, huusi kapteeni Karski ja juoksi pannukakun herra Muttisen, viljelijä Viitasen ja rouva Mintun perään. Lounastauollaan tuhma herra Kesälä oli juuri varastamassa omenaa naapurinsa puusta, kun pannukakku liiteli ohi. heipä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää kypsän ompun, herkullista niin, Raallatteli herra Kesälä ja juoksi pannukakun herra Muttisen, viljelijä Viitasen, rouva Mintun ja kapteeni Karskin perään. Aune oli rikkonut jo 3 kananmunaa, kun pannukakku ilmestyi kuin tyhjästä ja lensi suoraan läpi hänen jonglöörausharjoittelunsa. Nyt hän oli rikkonut 4 munaa. heipä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää kananmunan, herkullista niin, Hän huusi, otti munat ja juoksi pannukakun herra Muttisen, viljelijä Viitasen, rouva Mintun, kapteeni Karskin ja herra Kesälän perään. Kenraali oli harjoittelemassa patsastelua muistomerkkiään varten, kun hänen nenänsä alkoi väristä pannukakun herkullisesta tuoksusta ja hänen patsastelutorninsa huojua. heipä hoi, on pannukakku kovin ravitsevaa. Kerää banaanin, herkullista niin, Huusi kenraali ja juoksi pannukakun herra Muttisen, viljelijä Viitasen, rouva Mintun, kapteeni Karskin, herra Kesälän ja Aunen perään. Lopulta pannukakku väsähti tuohon hulluun kilpajuoksuun ja lennähti lepäämään puhelinlangalle. Ja se sopi hyvin myös herra Muttiselle, viljelijä Viitaselle, rouva Mintulle, kapteeni Karskille, herra Kesälälle, Aunelle ja kenraalille, jotka olivat lopen uupuneita. Aivan yhtäkkiä pieni iloinen tyttö tanssahteli ohi tyhjä lautanen kädessään. Tyhjä lautanen oli pannukakulle paljon houkuttelevampi paikka kuin ohut puhelinlanka, joten se hyppäsi langalta ja asettui mukavasti lautaselle.
Vain harva pannukakku voi vastustaa niin monta herkullista lisäkettä, joten viimein pannukakku luovutti ja antoi herra Muttisen, viljelijä Viitasen, rouva Mintun, kapteeni Karskin, herra Kesälän, Aunen ja kenraalin pinota kaikki herkkunsa päällensä. Yhdessä he ahmivat ja herkuttelivat, kunnes jäljellä oli enää pieni suupala. Kaikki olivat niin kylläisiä, etteivät voineet enää niellä palaakaan. Kaikki, paitsi herra Muttinen, joka tonki essuaan ja nosti esiin ison vaahterasiirappipullon. Täyteläisen tahmea ja kultainen siirappi valui makeana viimeisen pannukakkupalan päälle. Herra Muttinen ei ollut koskaan aiemmin maistanut yhtä herkullista pannukakkua.